No niin, moro moro vaan kaikille. Tänään mä näytän, miten saada tokeneja. Tai miten miten saada tokeneja. Elikkä siellä heti ekana mä vaihan mun nimeksi. What's up? What's up? What's up? What's up? Niin. Elikkä heti ekana sulla pitää olla vaikka... Sulla pitää olla tätä vaikka, tätä pinballia. Tää on 50 VL. Sitten tulee näitä gemejä ja timantteja. Mä näytän kohta, että miten saada näitä. Growtokeneja. Mä näytän, että Growtokeneilla voi ostaa näitä, että vaikka kultaisen hakun, tai vaikka mustan lapion, tai koiran, tai kissan, tai Dirtleassin, tai Fogusdeusit. Niin sitten sä tarvitset näitä timantteja. Mä näytän ihan kohta, että mihin. No niin, nyt mä näytän elikkäs. Mun maan nimi on Pinball. Mä nyt on hankkia tämä Jet-jammer. Ettei zombit tule, mutta en tykkää zombeista. Ja mä voin näyttää niinku luotettavat kaverit, elikkäs Karmaus on luotettava, Wuh on tosi luotettava, Baby on tosi luotettava, Santa Claus on luotettava. Niillä voit rustata. Elikkäs, no ei noita. Elikkäs teet tälleen kautta, tai no, sun pitää olla yli 20 levelillä pitää olla, että voi tehdä tämän. Kautta broadcast. Mitä ihmettä? Ja kautta BC. Ja kautta BC. Kome here. Ja ne aina välillä tulee niinku tyyppejä ja ei tuu tyyppejä. Niinku tälleen. Ja jos haluat saada noita tokeneja, niin kannattaa olla tämmönen vaikka pinball-maa. Niin. Tämmönen pinball-maa, tyypit vetää tätä. Sitten, no ei saa olla skämmi nimittäin, sit niinku tyypit ei usko niinku, että no jee toi on skämmeri ja lähentää heti täältä maasta. Niin ei semmoista. Niin. Mutta, niin olikohan siinä kaikki. Eiköhän tää video rupeaa tässä ja